No niin, nyt on eilisen vlogi editoitu. Musta jokainen video alkaa nykyään sille, että eilisen vlogi on editoitu. Se on hyvä. Kohta mä käyn kaupassa. Sitten me lähdetään sinne minne mennäänkään. Mä en ihan itse siis mä en ihan sata varma mihin mä oon menossa. Mulla on haisu, mutta siis tyttöystävä suunnittelu jotain, mä en tiedä mitä. Mulla on haisu, mitä me tehdään, mutta se nähdään kohta. Mä veikkaan, en mä tiedä kyllä mitä me tehdään. Ja te näette kyllä sitten. Tässäkin vlogista tulee ihan hyvä. Toikin vlogi oli hyvä. Mun mielestä oli siistiä käydä katsoa vanhoja paikkoja. Pistäkää kommentteihin, pitäisikö meidän käydä katsoa vanhoja nappauspaikkoja, koska niitä on kaikki erilaisia. No, pari hotellia ja sitten pari tällaista erilaista lokaatiota. Pitäisikö katsoa niitä ja kertoa vähän tarinoita siitä nappauksesta ja siitä nappauspaikasta. Kiinnostaisiko teitä mahdollisesti toivoa? Tämä on siisti juttu. Mä ajattelin, mä editoin tuota vlogia tyttöystävä vähän tällaista suihkus kuulostaa siltä, niin mä ajattelin pelaa vähän Apexia sitten vielä tossa, niin mä lähden nopeasti käymään kaupassa. No niin, nyt on kaupassa käyty pitkästä aikaa Kursa S-Marketissa. En muista milloin olisin myös käynyt täällä. Se varmaan joku pari vuotta sitten, kun en mä oikein täällä pikkukauppa, mä hirveästi käy pikkukaupoissa. Mä käyn yleensä vähän isommissa kaupoissa tai Lidleissä. Joo, mä menen himaan, pitää sanoa ruuat. Meidän pitää vissiin tunnin päästä lähteä, että se on vähän kiire, mutta eiköhän mä onnistu. Mä oon niin taitava ja hyvä kaikessa. No niin, nyt ollaan cruisingissa. Malmilla. Tikkurilla ei päästä tänä vuonna kertaakaan. Tuskin päästäänkään, ellei nyt sitten jotenkin Iilonkaan onnistu menee hyvin salaa sinne alkuajoilla. Heti kun se alkaa sitten pitää vääntää silleen, koska viimeksi me mentiin liian myöhään, ovit oli ehti pistää kiinni jo. Jo viimeksi hajosi Niilon kromi, niin joo totta. Ekalla kerralla. Miksi me ei olla päästy sen kertaakaan tänä vuonna? Joku syyhän siihen on ollut, joka kerta on ollut jotain, mutta viimeksi jos Niilon kromi. Ensi kerralla päästään. Mennään vaikka sitten mun autolla, jos ei muuta. Sillä pääsee varmasti. Täällä tuulee mun mielestä kivasti. Näinkö on tylsä, kun täällä ei actionia, kun tää sisäänkäynti on muuttunut, niin täällä ei pysty missään enää polttamaan kumia. Ennen oli se eri puolella sisäänkäynti ja siellä pystyi polttamaan kumia. Tai ei se vissiin saanut, mutta jengi poltti silti. Tikkurassa on varmaan poliisit taas heti alusta asti, niin siellä ei varmaan tapahdu enää mitään sitten. Viime vuonna käytiin Ilonkaan Mäntsälässäkin. Siellä ei ollut actionia yhtään. Mitä hittoa? Sammun nyt. Noniin. Täällä taas ollaan kotona. Kotona ollaan. En tehnyt mitään tänään oikeastaan. Mä ajattelin, että huomenna tulee tuplavideo taas. Koska ei tapahtunut koskaan oikeastaan mitään, vaikka piti tapahtua. Kumalautainen. Ai sakkeli. Pistin ne ruoat nyt minä syön. Sitten pelataan vähän Apexia. Sitten pelataan Apexia. Tänään tällainen kiva kotipäivä. Katsotaan myös, mä ajattelin, että ensi viikolla, jos on ensi viikolla töitä tarjolla, mulla on ensi viikolla vähän tyhjä. Voisin ensi viikolla voisi käydä tekemään vähän töitä. Saisi vähän ekstra rahaa. Mä just laskeskelin tuossa, että jos saisi silleen niinku kätevästi jotain ekstraa, niin olisi ihan jees, koska YouTube-rahat tulee 25. päivä ish. Se on vähän kysymys, että milloin tulee. Ja ne on niinku aika hyvät. Mä saan siitä tän kuun vuokra ja ensi kuun vuokra hoidettua niistä rahoista. Ja silleen, mut nyt jos pääsis tavallaan, jos pääsis tavallaan etupeltoon, jos saisi niinku kerättyä nyt rahaa, nyt on vielä hyvä tilanne rahallisesti. Jos saisi nyt kerättyä rahaa, niin mulla on lokakuussa oli pikkusen isompi projekti tulossa, niin mä silloin mieluusti kävisin ihan liikaa päivätöistä, niin missä mitään töitä tekis. Että jotain nappauksia toki on, mutta mä niinku vältän kyllä kaikkea hommaa silloin. Niin sanotaan näin, että jos nyt ennakois, sais vähän kerättyä rahaa silleen etukäteen, vähän ylimääräistä niin sanotusti, ettei silloin tarvitse sit hirveästi tehdä töitä, niin olisi tosi jees, koska mulla on silloin tosissaan isompi projekti tulossa, mistä mä kerron sit vähän lähempänä, mutta koko lokakuun kestää se. Tämä alkaa tuossa syyskuun lopussa itse asiassa jo, mutta koko lokakuun kestää. Niin se olisi hyvä, että sinne maksettu vuokra etukäteen, niin ei tarvitse tavallaan silloin tehdä hirveästi töitä. Jotain pikkutöitä pystyy tekemään, mutta ei mitään isompaa. Mä haluaisin olla himas hirveästi silloin. Tai ei himas, vaan siis niinku, no himassa, mut joo. Siitä selvii enemmän sit silloin lähempänä.
Mutta joka tapauksessa tosi jees, jos sais tässä kuussa vähän tehtyä töitä, ensi kuussa tehtyä vähän töitä jo tavallaan, että sais rahaa säilöön, sais etukäteen maksettua vuokriin. Sitten olisi hetkellisesti hyvä rahatilanne silleen, että tarvitsisi miettiä mitään. Kyllä se vähän niinku ei se ihan hirveästi vaadi. Ei se ihan hirveästi vaadi. Pitää katsoa vähän. Ensi viikolla mulla olisi hyviä aikaa ja sitten seuraava viikolla varmaan hyviä aikaa. Maanantaina hakee ne kamppeet. Mietin, vois mä Gromilkin hakea, jos ei sada. Se on jossain ihan Helsingin niin keskustassa. Mä en tiedä oikein autolla siinä vähän perseestä mennä, mutta on se kyllä perseestä Gromillakin mennä. Gromille ei niin perseestä.